Morjesta, morjesta. Tänä aamupäivästä FC Jatsin rakas Botistelli allekirjoittanut päävalmentosopimus Ville Uolaseen kanssa. Minä olen tästä mieltä. Hyvä valinta, ainoa oikea ratkaisu sen jälkeen, kun Andrea Sassasi ilmoitti meille Jatsille, ettei tule Italiassa tule palaamaan enää Poriin oletettavasti. Mutta saatiin myös Arno ja Sassasin tilalle saatiin hyvä valmentaja. Yksi parhaista valmentajista saatiin kanssa tilalle. Ville Uolainen tuli meille. Se on todella hyvä asia. Olasen avulla noustaa niin 2024 ykkösestä ykkösliigaan. Helppoa kautta ei tule olemaan. Tulevallakaan kauella. Tasaisia pelejä odotan tulevalla kauella. Me tullaan nousemaan ykkösliigaan. Tässä tulee kausi ennen kuin 2024 sitten lähempänä 2024 kautta sitten, minkälaista kautta odotan. Mutta sen sanon nyt ja ikuisesti. Aina lähdetään voittamaan. Jatsi lähtee aina voittamaan. Jokaista peliä. Aina nousu on tavoite, aina, oli sarja vaikka mikä tahansa, niin aina tavoite on lähtökohtaisesti meillä on sarja nousu totta kai. Ja siihen täytyy pitää uskoa, koska olemme sitä rakas futisesta seuraamme Vaniolin ja sitten maailman paras futisseuraamme on FC Jats. Hyvää perjantai-illan jatkoa, moro!